Moikka! Tervetuloa tämän videon pariin. Ihanaa, että olet siellä. Tänään mä ajattelin puhua sellaisesta asiasta kuin energian palautus. Ja omasta kokemuksesta myös varmaankin. Katsotaan, mitä täältä tulee. En ole käsikirjoittanut tätä videota, niin katsotaan. Mutta tämä oli nyt aihe, mikä mulla silleen nopeasti nousi tähän mieleen ja mä ajattelin, että mä tartun siihen saman tien. Tämä on mielenkiintoinen aihe, niin kuin kaikki aiheet mun mielestä on. Mutta siis tosiaan sellaisen energian palauttaminen, että sä oot vastaanottanut tai joku on yrittänyt antaa sulle sellaista energiaa, minkä sä ehkä ootkin vastaanottanut, mutta mikä ei tavallaan, sä tunnet, että tämä ei ole sellainen, mitä mä haluan tai tarvitsen tähän hetkeen ja tämä ei kuulu mulle. Miten sellainen energia palautetaan, niin miten mä sen itse olen kokenut. Mä näin siis tällaisen videon, mutta mä en valitettavasti muista yhtään, että kuka ja oliko se tämä edes suomalainen vai ulkomaalainen ihminen, mutta törmäsin tällaiseen videoon, missä joku puhui siitä, että mitä sä teet, jos ihminen antaa sulle sellaista energiaa, mitä sä et niin kuin kaipaa. Tavallaan, että se antaisi sulle sellaisen lahjan, mitä sä et halua niin kuin itsellesi vastaanottaa. Mä en tiedä, mikä se nyt voisi olla, vaikka joku aivan sairaan epäkäytännöllinen tai ruma tai semmoinen, niin kuin mistä on sulle vaan vaivaa. Joku semmoinen maailman huonoin lahja, minkä sä voit saada, vaikka synttärilahja. Että kenelle se kuuluu? Jos lahjan antaja on sulle antamassa sitä lahjaa ja sä et halua sitä niin kuin vastaanottaa, niin kenelle se kuuluu? Kuuluuko sun niin kuin vastaanottaa se ja olla vaan silleen, että apua, miten mä niin kuin, että tää on mahdoton, niin kuin mä en pysty pitämään tätä, mutta ei tätä saa hävitettyäkään, se on jotain ongelmajätettä kerta kaikkiaan. Niin kenelle se lahja sitten kuuluu, jos et sä sitä halua vastaanottaa? Niin näin tämä videon, tai tässä videolla, minkä mä katsoin, niin sanoi, ja mä oon kyllä ihan samoilla linjoilla, että se ei kuulu sulle vastaanottaa sitä lahjaa, vaan se kuuluu sille ihmiselle, joka sitä on ollut antamassa sulle. Että sä voit kiittää siitä, että kiitti, tässä oli niin kuin, ehkä joku kiva ajatus, mutta tämä on nyt sellainen, mitä mä en niin kuin, halua vastaanottaa, sä saat ottaa tämän, että sä voit pitää tämän itse, ja sä voit viedä sen kotiin ja niin kuin, nauti siitä sun perheen kanssa. Ja ihan sama juttu on sellaisessa tilanteessa, jos joku ihminen yrittää työntää sulle jotain sellaista energiaa, jotain semmoista tuskaa tai vihaa, mikä sulle ei niin kuin kuulu. Ja mä nyt palaan tässä sellaiseen, mä sain sitten harjoitella tätä tosi pian sen jälkeen, kun mä olin katsonut tämän videon, niin tätä menetelmää. Niin mä olin siis tuolla Helsingissä menossa bussiin. Ja kun mä oon aika tällainen maalaishiiri ja mulle ei ole tuttuja ne bussin ne käytännöt ja niin kuin julkisilla matkustamisen käytännöt. Ja mä en nyt ala selittää sitä koko kuvioa, mutta mä aiheutin siinä vähän sellaista sekaannusta sen mun maksun kanssa ja sen bussiin tulemisen kanssa. Että mä en osannut sitä, niin kun ne paikallisethan ne vaan niin kuin tietää, ne menee aivan siellä silleen supernopeasti ja niin kuin, ne tietää miten tämä homma toimii. Mutta mulle se ei ollut selvää ja mä tarvin siihen vähän niin kuin jeesiä ja apua ja ohjeita. Niin sitten tämä olikin tämä bussin kuljettaja tosi turhautunut, tosi vihainen ja se niin kuin kerta kaikkiaan huusi mulle siellä bussissa siitä, että miksi mä en niin kuin ymmärrä sitä, että miten mun kuuluu toimia. Ja se niin kuin tuntui tosi pahalta, mutta mä vaan jotenkin olin vaan silleen, että anteeksi, mä en kerta kaikkiaan, että mä en osannut. Ja sen oli tosi vaikea ymmärtää sitä, että miten mä en sitä mukaan osannut. Ja sitten mä vaan, ja niin kuin, että no mä en nyt vaan osannut, mä oon pahoillani ja
tässä nyt hoidetaan nyt tämä asia näin, vaikka mulla oli tässä, vaikka mä aiheutin vähän tämmöistä hidastelua tähän tilanteeseen. Joo, mutta se tilanne oli siis aika niin kuin aggressiivinen. Ja mä menin siitä sitten siihen mun omalle paikalle ja mä tunsin kyllä mun kehossa, että niin kuin mä otin osumaan tästä, että se osui johonkin, mua hävetti ja että miten mä oon näin niin kuin huono ja tyhmä ja kaikkea. Ja sain niin kuin sitä niin kuin, siellä oli jo jotain semmoista haavaa, mihin se osui ja näin kuulukin. Kuulukin varmaan niin kuin ottaa se esille sieltä mun. Et sikäli siinä tilanteessa ei tapahtunut varmastikaan mitään virhettä. Mutta sitten toisaalta mä tunsin myös, että se jäi niin kuin se hänen aggressiivinen semmoinen raivo. En mä tiedä, olisiko se raivoa. Ehkä jopa raivoa tai vihaa, semmoista turhautuneisuutta. Että se jäi sinne mun niin kuin järjestelmään. Ja sitten mä muistin tämän, että mä olin nähnyt tämän niin kuin jutun ja tämän videon. Ja sitten mä aloin sitä tunnustelemaan, että joo totta, tää on nyt, että mä otin tämän nyt vastaan ja tää on jotain, mikä ei mulle kuulu ja mä en aio tätä pitää. Ja mä tein sitten sellaista harjoitusta sitten, kun mä pääsin siitä niin kuin omaan rauhaan. Että mä keräsin niin kuin meditoin ja keräsin ikään kuin sen koko energiapallon, minkä mä olin vastaanottanut sinne mun järjestelmään ja mä tunsin sen tässä mun pallean alueella. Niin mä niin kuin mielikuvassa keräsin sen kaiken sieltä, niin kuin, mikä oli mihinkin vaan niin kuin, jotenkin jo sulloutunut sinne mun järjestelmän niin kuin sopukoihin, niin mä sieltä keräsin sen kaiken joka paikasta ja toin sen niin kuin, tosi kirkkaasti siihen mun käsiin. Ja lähetin sen niin kuin takaisin tälle kuljettajalle. Ja mä tunsin tosi voimalla, että se lähti tosi voimalla se energia minulta hänelle. Ja mun piti niin kuin vielä siinä varmistaa, että enhän mä laittanut tähän mitään niin kuin omaa semmoista katkeruutta tai vihaa niin kuin mukaan. Että ei ollut missään nimessä tarkoitus jotenkin vastata siihen hänen lähettämään sillä. Mutta ei se ollut. Mä niin kuin selvitin sen itseni kanssa ja putsailin sitä energiaa, että mun ei tarvitse lähettää sitä, että mä lähetän vaan kokonaan sen, niin kuin kirkkaasti ja kokonaan sen, mitä mä häneltä sain. Että mä en ota siitä mitään vastaan itselleni. Ja joo, ja tosiaan se oli voimakas, koska se oli tosi voimallinen se hänen hyökkäys. Ja hän sai sen nyt niin kuin, mä uskon kyllä tosi vahvasti, että hän sai sen niin kuin itselleen takaisin. Ja hänelleen se tuntui musta jopa siltä, että se saattaa niin kuin tuntua pahalta hänestä, mutta se on niin kuin hänen asiansa selvittää se siellä itsessään. Ja ehkä niiden ihmisten parissa, jos siihen hänen pahaan oloonsa kuului jotain, mistä hänellä tämä niin kuin on syvemmällä tasolla kummunnut tämä viha ja turhautuminen, niin he saa sen siellä keskenään sitten selvitellä. Mutta että mulle se ei kuulunut ja mä palautin sen takaisin. Ja joo, tämä oli mulle yksi sellaisista tosi tärkeistä kokemuksista, jonka halusin nyt myös sinulle jakaa. Jes, ihana, kiva, että kuulit ja katsoit tämän videon ja toivottavasti tästä oli sulle jotain hyötyä tai iloa. Moi moi!